tavallista aika paljon haasteellisempi. Elokuu päättyy kuitenkin tosi mukavissa tunnelmissa, kun tänne kartalle rakentuu tällainen kirjekuorikuvio, jonka yhtenä kulmana on Venus, itse asiassa ainoana persoonallisena planeettana. Ja siitä voi päätellä sen, että nyt on aika pitää hauskaa sen jälkeen, kun on ollut hiukan takkuista ja hiukan ahdistavaa tässä elokuun alkupuolella ja puolivälissä. Mutta ennen kuin mennään tuohon tarkemmin, niin kerron kuitenkin tulevasta syyskuusta sen verran, että syyskuussa on kaksi astrologiakurssia. Toinen on Uuden tulen keskuksessa tuolla Lohjan Sammatissa 13., 14. ja 15. päivä. Ja toinen on Tampereen Valkeat yhdistyksen tiloissa. Ja se oli 19. päivä syyskuuta. Ja teen myöskin syyskuussa muutamia henkilökohtaisia tulkintoja. Kaikki nämä kurssit ja tulkinnat löytyvät sivulta seppotanhua.fi. Eli sieltä voi käydä tutustumassa niihin ja sitten myöskin ilmoittautumassa sekä tulkintoihin että näille kursseille. Tervetuloa minne sitten päädytkin niistä. Ja sitten jatketaan tästä elokuun viimeisestä viikosta, joka päättyy tuossa sopivasti viikonloppuun, jolloin muuten vielä yksi asia, eli perjantaina kello 19 on sitten planeettauutiset, joissa käsitellään syyskuun energioita. Mutta kirjekuori, joka tässä komeilee nyt elokuun viimeisen viikon kartalla, niin tosiaan rakentuu näiden kolmen kosmisen planeetan ja Pallas Ateenen kautta sitten myöskin tuonne Veenukselle. Ja tässä on sellaista ainutlaatuista tasapainoa ja harmoniaa tässä planeettakuviossa. Ja se, mikä siitä kannattaa muistaa, on se, että kun meillä on takana kohtalaisen haastava elokuu, ainakin energioiltaan haastava, niin sitä energiaa ei riitä millään kaikkeen. Ja tämä elokuun alku on yrittänyt osoittaa, että missä mä teen liikaa, kuinka paljon mä hajotan mun voimia ja energioita. Ja se on kysynyt myöskin tosi tiukkaan sävyyn sitä, että haluatko hän oikeasti tehdä näitä asioita ihan itsesi vuoksi vai teetkö sä näitä jonkun mieliksi. Nyt kun nämä tilanteet siellä on myllännyt ja käynyt selviksi, niin nyt tämä elokuun viimeinen viikko on pyhitetty sille omalle tekemiselle ja hauskalle sellaiselle. Eli nyt on aika löytää niitä mukavia ja kivoja asioita ihan siitä jokapäiväisestä elämästä. Ja miksei sitten myöskin erilaisten harrastusten kautta tai sitten vaikka kulttuurin kautta, että lähtee etsimään jotain sellaista itselle oikein mukavalta ja rentouttavalta tuntuvaa juttua. Jos ei halua lähteä minnekään, niin on tietysti ihan ok ottaa vaan rennosti ja pyrkiä löytämään siihen myöskin niihin työpäiviin sellaisia iloisia ja mukavia asioita, koska omalla tavallaan tämäkin kuvio käynnistää näitä kosmisten planeettojen harmoniajaksoja, joita tulee seuraamaan useamman vuoden ajan. Ja mitä enemmän niistä saa kiinni nyt sitten tämän elokuun viimeisen viikon aikana, niin sen helpompi
niihin on sitoutua sitten myöskin jatkossa ja helpompi ottaa vastaan kaikkea sitä, mitä tuolta universumin ja planeettojen taholta meille on tarjolla. Et se alkaa nyt vähän pienemmässä mittakaavassa, mutta vauhti kiihtyy koko ajan. Ja me tullaan olemaan aika kovilla sen kanssa, että me pystytään ottamaan vastaan tätä koko ajan kohoavaa värähtelyä, koko ajan kohoavaa tasapainon ja harmonian tilaa. Meidän kehossa on vielä paljon semmoisia tukoksia ja traumoja, jotka tämän kohoamisen myötä nousee esille ja näkyville, ja niistä on jollain tavalla sitten vaan päästävä eroon. Ja paras tapa opiskella sitä traumoista vapautumista niin on ehdottomasti oppia nauttimaan elämästä juuri sellaisena, kun se sattuu kohdalle tulemaan kunakin päivänä. Ihan mahtavan upea tämä joka tapauksessa on. Pidetään hauskaa, hymyillään, moikkaillaan ja ehkä ennen kaikkea halaillaan toisiamme mahdollisimman paljon. Oikein mukavaa elokuun viimeistä viikkoa.